Tuomas Kiiskinen, olet nyt päässyt tutustumaan tähän meidän Downforcer-voimalauttaan. Miten koet tämän laudan toimivuuden harjoittelussa ja mitä asioita näkisit, että se voisi tuoda sinun kesäharjoitteluun? No kyllähän laukominen on iso osa peliä ja ainakin tässä kun kokeilin, niin aika lähellä ollaan sitä aitoa tuntumaa, mitä jäällä saa. Että itselle ainakin kokeilin eron niin kuin maasta ampumiseen ja sitten tämän päältä ampumiseen, niin kyllä huomasi eron ja ollaan lähellä sitä ihan oikeaa. Ja kaikki, minkä saat mahdollisimman lähelle pelitilannetta, niin kaikki semmoinenhan auttaa paljon ja tässä ollaan aika lähellä. No miten näkisit oman harjoittelun, niin oot tehnyt paljon laukausharjoittelua ja oot pelaat tällä hetkellä korkealla tasolla Ruotsissa, niin koetko, että tämmöisen työkalun avulla voisit ehkä vielä parantaa harjoitteluasi ja voisiko tämmöisen ottaa ihan omaan harjoitteluun käyttöön? Totta kai jokainen, joka laukausta niin kuin harjoittelee ja kehittää, niin tämmöisestä voi olla hyötyä ja varmaan on jos pääset mahdollisimman lähelle pelitilannetta ja kyllä niin kuin itse mietin sillä lailla, että laukaus on niin iso osa jääkiekkoa, että kannattaa kyllä miettiä siitä vähän kesäharjoittelumuotoja ja tästä vähän apuvälinettä. No miten sitten tähän loppuun kysyn, on kesä takana ja ensi viikolla on tarkoitus lähteä Växjöön taas kautta aloittelemaan. Minkälaisella fiiliksillä uuteen kauteen? No hyvillä fiiliksillä ja luottavaisin mielin totta kai, että tässä on reenit melkein reenattu ja nyt lähdetään sitten joukkueeksi reenaamaan. Ja nyt näillä uusilla opeilla Downforcerin avulla, niin ensi kausi on sitten paras kausi. Toivotaan näin. Kiitoksia. Kiitos.